Hei, Pasi Petä Eksimiä Tutor. Tarkoituksena nyt tehdä matemaattinen tehtävä ja samalla tässä esitän, miten tehtävä tänne ohjelmistoon saavutaan. Tässä ollaan alkusivulla, josta sitten kirjaudutaan. Ensimmäisen kertaa kirjautuminen edellyttää rekisteröintiä, ja kun rekisteröinti on tehty, niin sitten saa tunnukset käyttöönsä. Tai tunnukset saa nopeammin suoraan käyttöön, mutta me laaditaan sitten sinne taustalle sopiva lisenssi. Ja sitten on tuo käyttäjätunnus, eli sähköposti ja salasana laadittu. Niin niitä käyttämällä sitten pääsee suoraan opiskeluympäristöön. Tässä ollaan opiskeluympäristössä, mutta me mennään sinne opettajaympäristöön tuosta Management-napista. Ja täällä on useita toimintoja, ja opettajalla ei näy nämä kaikki, on hiukan laajemmat oikeudet. Täällä kuitenkin on tämä sisällöt, muun muassa niin siitä sitten eteenpäin. Ja nyt tullaan näiden valikoimien. Ja täällä jokaisen valikoiman sisällä on lukuisia kursseja. Ja valitsen nyt täältä semmoisen testialueen, hetki pieni. Se on tuossa. Ja täältä minulla on sitten tämä, nämä on sitten niin kuin kursseja täällä niin kuin tavallaan. Esimerkiksi biologian alla on lukuisia kursseja, niin nämä on niin kuin tuo testialueen kursseja. Ja täällä jokaisen klikkasin kurssia muut sisällöt ja ollaan sitten täällä sisällysluettelossa ja aina niin kuin tehtävät ja teoriat tehdään niin kuin kappaleeseen tai tänne kurssin sisään, kappaleen sisään. Ja aluksi pitää tehdä usein, vaikka kun tekee tehtäviä, niin yksi kappale, vaikka että tehtävät kirjoittaa siihen. No niin, mennään sitten tuohon, kun ollaan tehty se, niin tuohon ja sitten tässä tullaan ensiksi tähän teoriaosuuteen tässä näin ja tänne voi laittaa kaikenlaista, muun muassa videota tai laskutoimituksia tai ihan tekstuaalista teoriaa sitten helppo muokata jälkeenkin päin sitten. Me mennään suoraan, ei edellytä siis mitään teorian tekemistä, että voi mennä suoraan tehtäviin. Ja nyt sitten meillä on tarkoitus tehdä matemaattinen tehtävä, niin me valitaan täältä tehtävävalikoimasta niin kuin uusi tehtävä, eli matemaattinen tehtävä, ja sitten me kirjoitetaan se tähän vaikka, että 3 - 7 + 9 kertaa 4. Ja pannaan näin, että laskee. Ja mä kopioin nyt ton tuosta, ihan kopioin, se nopeuttaa. Ja sitten mennään tekemään mallivastaus, ja mallivastaus tehdään aina tämän matikkaeditorin. Tämä on samalla niin kuin Avitissa, niin sen avulla liitetään tuo lauseke. Sitten vähän lasketaan tätä eteenpäin. 9 kertaa 36 tulee siis tuosta, eli sitten 3 - 7 + 36. Ja sitten tulee tuo 7 + 36, eli siitä tulee 43, eli -7 + 36, ja siitähän tulee 29, saa olla tarkkana. 3 - 29, näin, ja sitten lopullinen tulos on niin paljon kuin No nyt kyllä laskettiin tuossa kohdassa väärin. Otetaanpas tuo kohta. Eli -7 + 36 on +29. Eli tosi tarkkana saa olla sitten. Ja lopullinen tulos sitten 32. En ole siis tarkastanut tätä, tein tämän ihan extempore, eli tavallaan kun tehtäviä tekee, niin saa olla huolellinen ja käyttää sellaisia tehtäviä, jotka on niin kuin itse laskenut ensin läpi. Näin. Ja mä usein sitten tässä vaiheessa kopioin tämän koko ritirimsun näin ja menen tekemään ne tarkasteet tuosta. Kaikki oli siis tehty tuon matikkaeditorin sisään ja tarkasteet sitten laitetaan riveittäin tänne näin ja tälleen, että ja tavallaan sitten tuo on tossa ja nyt täällä onkin vähän muita juttuja, eli ensimmäisessä vaiheessa meillä oli toi pitäisi ottaa pois siitä. Näin. Joo, eli tämä ei niin kuin toimi, niin silloin se voidaan ottaa tuolta tavallaan täältä LaTeX-puolelta.
klikkaan sen sieltä. Ctrl X kannattaa käyttää. Sitten otetaan tuosta ja laitetaan Ctrl C, sen saan sen aika helppo. Ctrl V saan sitten tuon muodon tuohon, eli 9 kertaa 4, 36, eli tuosta mä joudun ottaa nyt sitten tuossa on toi 36, näin. Ton tuosta niin kuin Ctrl X se ready. Sitten otetaan uusi. On-merkit voi laittaa sinne. Nyt suuruusmerkit voi laittaa sinne. Liitetään, eli se oli 3. Noin. Ctrl X, ready. Ja sitten tehdään tämä. Annetaan se tulos taas jälleen kerran tuon 32. Näin. Ja tässä on semmoinen homma, että ei kannata yhtään useampaa riviä tehdä, että nämä tulee monta kertaa saattaa näkyä sitten niin kuin näinä esitarkasten rivinä, ne tyhjät rivit, ja sitten ihmettelee, että tuo on ihan oikea tuo lasku, mutta se ei ainakaan oikeaa tulkintaa tarkastuksessa. Nyt tämä on ready. Näin. Ja lopuksi sitten siirretään, täällä näkyy, että täällä on tämä vaihe tullut itse asiassa. Se on tullut, mä tekisin sen nyt näin, mä leikkaisin sen. Niin se pitää ottaa täältä. Ctrl X tosta. Ja tää jätetään vaan niin kuin ready, ja sitten mä laitan tähän näin. Avaan sen ja laitan sen näin tuohon ja ready. Mä voin siirtää nämä vaiheet tähän näin niin kuin oikeaan järjestykseen. Eli nyt se pitäisi olla tossa. Ja tuo tulos siirretään sitten aina tänne näin. Ja jos haluaa, niin voi kirjoittaa on yhtä kuin 32 tai näinkin tähän näin niin käyttää, että voi niin laittaa tuohon sitten vaikka näin, että otetaan tuo kaavaeditori vielä, niin on yhtä suuri kuin 32. Ja ready sitten näin. Ja sitten tavallaan tämä myös, niin tämän tulosvariaatti, se pitäisi kyllä niin kuin mennä ihan ymmärtää ilman on-merkkiä tai on-merkin kanssa. Ja sitten lopuksi seivataan tuo tehtävä ja tavallaan täältä näin, otetaan vaikeusaste ja se kieli ja näin ja seivaa tehtävä. Ja sitten vielä olisi ihan hyvä kun meillä on tuo tehtävä, niin nyt unohdin mennä laittaa tuon julkaisun, niin laitetaan se julkaisukin ja sitten sitä voi testata sitä tehtävää ja sitten sitä testataan vastaan sitä mallivastausta. Näin. Eli tämä tehtävä on kunnossa. Tässä oli tämä matemaattinen tehtävä, toki yksinkertaistettuna, mutta tästä saa sen idean. Kiitos ajasta.